Joo, ilmeisesti Venezia Driftingi kutsuu sitten. Odotan kyllä innolla huomista, että pääsee ajaa lisempää. No, meikän vuoro nyt. Palataan lajin kulta-ajoille silloin, kun ostin Skylinen ja oli niin makea laji ja kävi yksin ratapäivillä. Muistellaan vähän, että minkä takia tätä driftingin harrastetaan. Ettei se vaan ole pelkkää glamouria ja nimmarettia. Tehdään ihan tätä perusduunia, niin tietää vähän. Oppii arvosta, mitä jätkät tekee. Tää ihan... Olisiko tää 120? Tämähän menee kuin sataseen tää momentti vai? Ei tässä niinku mitään järkeä oikeesti yksin tulla tänne, mutta tässä on niin paljon asioita, mitä jää nyt tekemättä. Pulttitsekkaus on esimerkiksi yksi tärkein asia, mikä jää nyt tekemättä yksin, koska ei ehdi, koska nyt pitää lähteä jo tonne kuljettajakokoukseen. Joo, nyt on Venezia Driftingistä saavuttu tänne Hollolaan ja jäi vähän videointi vähälle siellä, kun meikäläinen päätti yksin lähteä kokeilemaan, että miten Venetsiassa hommat menee. Ja no ihan ei mennyt jiiriin, se aika kovaa hommaa yksin koittaa paikkaa, kokonaistiimiin en mene toisin, mutta pakko oli lähteä, kun toi driftingi on semmoista nimialuisaa hommaa, että halusin lähteä. No, siinä käy nyt sillä lailla, että pakosarjasta noi pakolämpöanturit, en tiedä oliko, onko se nyt väärin mennyt, tai onko kiristetty kunnolla tai mitä tahansa, niin kolmesta lähti tulppa irti, tai niin se pakosarja vuosi niiden kohdalta, ja sitten kun meni siihen seinälle, rinta oli perässä, meni siihen seinälle nätisti hieroin, meni vähän syvälle sitä seinää, hierosta seinää, näin, sitten se ei lähtenytkään irti siitä, ja sitten se ajautui siihen seinään, plapsia, näin. Pitäisi katsoa vähän, mitä tuhoi siitä tuli sitten. Katsotaan tää lähtö loppuun. Rintanen tulee hienosti lähellä, nyt tulee rajussa kulmassa Pesonen, mutta oikealla kohdalla riittävän pitkälle päästään tuo puolenvaihdon. Tossa oli ongelmia. Oho! Oi, sieltä osuu. Pesonen ottaa osuman kaiteeseen ja Rintanen osuu sitten Pesoseen. Oliko siellä jotain, että veto loppui? Mä en tiedä, no kohta me nähdään se hidastuksessa. Joo. Yleisö ei paikan päällä näe, mutta katsotaan todella. Mielistä. Se oli hyvä ajamista. Pesonen veti vähän liian leveäksi nelosklipin jälkeen ja jostain syystä Pesoselle näyttää hidastuvan tuossa, kun pääsee sinne betonivalliin asti. Vai osuiko? Takanurkka osui ensiksi ja hidasti sen verran. Varmaan Niko nosti vähän kaasua, vähän niin kuin... Näin se menee, Pesonen osuu seinään, mutta kunhan nyt tästä julkaistaan se, että jatko on tästä parista Juha Rintanen. Pesosen auton perä on aika rajunnäköisessä kunnossa. Rintanen jatkaa, Pesonen tippuu. Sieltä pienet jaksuhalit. Jaksuhalit, joo. Katsotaan, miten teikäläisen testiajot meni. Se on vähän taipunut toi rautasossa. Ja... Oho. Siis siellä on vähän... Suomen mittaristoa, kun se on... Pelkkää... Toi vähän vinossa toi. Murtunut tosta. Koko kierryt matkalla. Makke, kannattaako mun lähteä enää yksin ajelle? Sun pitäisi treenata ennen kuin lähdet ajaa kilpaa. Hyvin sanottu siellä takana. Nyt eihän tässä ole mitään ongelmaa. Tästä säädetään enemmän pituutta, niin rengas on taas suorissa. Niin. No. Sit vaan toivoo, että nämä loppuosat kestää. Ei kestä. No, pitääks tota vähän laittaa? Otta. No ei kai tästä varresta pituutta, niin sulla on rengas. Jos haluat mennä budjetilla. Just kun ajattelin, että vihdoin ei tarvi enää ruuvas kylleen. Nyt on kaikki kunnossa. Niko kävi testa. Joo. Parhaimman radan, missä voi testata. Siellä on kyllä varaa mokaillakin. No, siellä on suoja-alueet. Betoni. Rata, minne ei todellakaan saisi mennä testaamaan.
Jätkät yritti vähän vihjailla, että Niko, sä et mene sinne, että me ei ainakaan tulla, niin sit se menee satana yksin sinne. En mä tarvii teitä, että mä voin ajaa seinään. Mä voin vetää sen yksinkin seinään. Mitä me tästä opittiin? Älä mene yksin. Oo, pojat ruuvaa jos ajo. En mä kyllä yrittänyt osua seinään. Miltä se näyttää? Paskalla. Pojat lähti nukkumaan vinkkinä, että Niko. Mä olin kolme, kun oltiin tässä hallin pihassa, kun me lähdettiin sit Alajärveltä vartin paljon yksi. Joo, kyllä se on uutta. Se on uusi takakelkka. Tai sitten hitsata. Se on kelkka poikki. Juu. Takakelkka on poikki. Epäätä. Kato tästä. Tää on kokonaan poikki tältä matkalta. On se. Se on läpi. Se on siinä. Se on done. Se on valmis. Ei muuta kuin hitsaamaan. Se on oikeesti. On. Valo paistaa läpi asti. Siis kelkka rikki. Kelkka poikki. Siis tää on oikeesti poikki. No, se on poikki. Koko matka. Sen värinä tänne se oli sitten. Ei sillä ajaa enää vittu. No ei. Ei toi on homma eikä mikään. Tää on vaan uuden pultin kiinni kovaa. Siis eihän tällaisia missille autoja ruveta nyt oikeesti hierot tänne. Ei, nyt kun se hitsataan. Ne lyödään lekalla kohilleen ja vähän vedätetään ja hitsataan takas kasaan ja radalla. Eri asia on sitten noin niinku... Kilpa-autot. Huipputason kilpuri. Siellä vaihdellaan osia on tarkkaan, mutta ei. Tää näyttää sanotani missille. Tää näyttää ihan ehjältä vielä. Tätä vähän taivuttaa, niin entäs kuule on? Mitä on? Eli sinne tuli pieni halke. Antti rasvata, saatana. Sinne tuli vähän soikea reikä. Vähän isompaa pulttia. Menee pultti vaan paremmin paikalle. Tää on tulla positiivisesti. Tiedätkö, just kun oli kaikki kulmat silleen niinku... Ai että, ihan perfect. Ja ei muuta kuin betoni. Kai sulla on vakuutukset. Kato, Sepi löysi kameran, saatana, niin ruvetaan hommi. Minä olen nyt vähän renkaita tehnyt kuule taas, niin olis Markuksen kilpailut ja ei muuta kuin hommi. Tai kukaan valmiit tähän äijää motoparkissa? Kuka voittaa ykkösiä? Minä. Mauri. Minä voitan. Huomenna rupetaan pikkasen viimeistelemaan hommia. Mitä Kawasaki sanoo? Niin. Mä oon aina ollut vähän niinku tuot bussiajatusta vastaan, koska se on hyvin kallis ja se menee kauan aikaa, että se maksaa sitten se takaisin, mutta tos eilen kun pakkailin vähän yli neljä tuntia tätä yhdistelmää täyteen, niin ois se ihan kiva, että ois se bussi, et ei tarvis kun vaan laittaa autokyytiin ja vanteet uusineen renkaineen. Nopeuttais. No mut pysytään positiivisena. Vihdoin viime pääsee ajaa kunnon radalle. Totta kai meillä sataa vettä. Eikä siihenkään lopu kaikki, vaan tallin avaimet on hävinnyt, joka tarkoittaa sitä, että joudumme hieman hetken odottamaan, että Jerry saa pyörän pois tallista ja päästään vasta lähteä motoparkkiin. Hyvää päivää. Ollaan nyt Macken niinku toisessa kilpailussa. Vähän on huono sää, mutta toivotaan, että paranee. Ei, kaikki on kunnossa. Homma toimii. Startti puuttuu autosta tällä hetkellä, mutta ei tehdä asiasta ongelmaa. Työnnetään, vedetään käymään. Toivotaan, että tulee hyvä päivä. Eiköhän se tästä. Tästä tekee. Kunnon vauhtia. Ollaan nutullaan. Tuli kyllä hyvä video, kun on taas nutullaan. On se muuten halkikin tosta vähän.
No, ne maloin nyt siihen. Joo. Joo, mä katson vaan heti, että joku pien kumipala tulee ja vähän savua. Sit mä katson, että kyllä se vielä lahtaa, niin kyllä se uskaltaa ajaa takaskin. No, kokeillaan, jos se paranis vähän kiristämällä. Tosi autos on kuuma ja nyt tää konehuoneessa pitää olla missä on kuuma. Hypytä. Kyllä se on jämpti just näin. Hypysammia jäädä. Sillä Volvolla pääsee lujaa tuolla radalla. Tämän päivän fiilis. Ihan hyvä. Mä en päälle kun pääs, niin siitä eteenpäin mä en näe mitään. Niin. Ekaksi piti hidastaa, kun en mä nähnyt mihin piti ajaa. Tokalla kerralla mä otin rauhallisemmin ja muistelin missä se rata on. Sitten uusi veto, niin kaksi vikaa mutkaa joutui vetämään ulkomuistista. Eli se kuulet, kun kierrokset nousee, niin mä oon tietyssä kohtaa rataa, kun se herää, että se menee hetki. Niin sit pitää kääntää oikealle. Ja kyllä se rata on siellä, vaikka ei sitä näe. Kovaa pitää ajaa. Kovempaa olisi kivempi ajaa, mutta ei jostain syystä ei pääse autoon kovempaa. Hei, näihin fiiliksiin ja näihin tunnelmiin ja jengi viihtyy ja sepi kiihtyy, niin ei muuta kuin pannaan kamera pois ja jatketaan huomenna. Huomenna jotain kilpaa. Heippa! No niin, me ollaan tänne motoparkkiin saavuttu ja yöt on nukuttu hyvin kuulemma. Palautet, miten se tuli? Palautetta tulee, oli hyvää tai huonoa, mutta nyt siellä Makke lähtee ensimmäiseen harjoitusvetoon, niin katsotaan vähän miten se menee. Vähän luistelemassa. Hyvä ajaa. Se on hauska rata ajaa, niin mä oon vaan mennyt ajaa, pitänyt hauskaa. Ja katsonut, että tossa on toi ja tonne pitää mennä ja tonne pitää mennä. Ja ei yhtään, siis se on se siistein osuus. Se on ihan vitu siistiin. Meidät ihan täysin sinne, että nostat kaasut ja heti tankas maat. Kyllähän siellä otetaan noin huonoja ajosuorituksia oli siinä ylämmäisessä. Mut se nähään nyt ja tullaan arvostelemaan kyllä. No niin, lajittelut alkaa. Millä fiiliksillä äijä lähtee sutiin? Joo. Oletteko mennyt padeliin? Oletteko mennyt padelia pelaamassa? En oo. Ei mitään. Paskaa laji. Padeli siis. Niin. Tuolla
olis tuolla alussa toisaalta. Mitkä fiilikset ajosta? Ihan ok. Olis pitänyt vaihtaa renkaat. No joo. Loppu keski. Ennen ne ensimmäistä klippiä ei ollut enää renkaat. Huomasin. En mä tiedä. Helppo homma. Joo. Mä ajattelin, että tuli jo varmat pisteet. Ihan sama. Käydään ajan. Yllättävän huonolla vedolla. Mä oisin antanut nollat. Ei se nollasuoritus ollut. No ei, mutta mä oisin antanut nollat. Miksi? Se oli niin hirveet paskaa se ajan. Tonniin se tuli. Se oli nolla veto. 12. Oskar Haari. 9.67 pistettä. Markus Laams. Ei varmaan videolta näy silleen, mutta tässä on ihan järkyttävä korkeusero. Toi on niin kuin joku 20 metriä. Alempana varmaan toi monttu tuolla. Käydäs katsoa tuolta montun päältä, miltä se näyttää se rata tänne ylöspäin. No, aikamoinen nousu. Yeah.
kivarret silppu. Oh. Otan! Otsaan. Uusi on koroja, onko missä? Mitä siellä tapahtuu? Löysällä puu. Paikka kiinni. Matka, käy kiristää toinen puoli vielä. Nakko siis on toisen puolen. Täällä on vanteet jo paikassa. Anna olla. Loppu aika. Ei oo aika. Aika on. Onko? Ai, on. Otetaan tää vielä sen. No niin, päivää ajettu ja mitkä on päivä fiilis? Ihan ok. Mitä kävi? Ei niin ok. Tuli jotkut lämpösuojat päälle. Lähin ajaa Jereä vastaan ja mä olin siinä just, että kuvat sees. Jätkä kuvaa lattia. Kuvaa sua. Sori, mä olin tuolla ylhäällä. Sä olit tosiaan, kyllä keski, nyt sä oot alhaalla. Tosiaan oli. Oli lähes ajaa Jereä vastaan ja sehän oli sellainen, että saaks tässä kiroilla? No sä priippaat sen, niin tämähän on vittu helppo voittaa, ettei tässä mitään, ajetaan kaasu pohjassa ja painoin kaasu pohjaan, mutta ei se auto mennyt mitään. Niin se ei ollutkaan niin helppo voitto. Mitäs me nyt sitten tuohon noin, että imusarja on uuteen uskoon ja mitä, onks jotain suunnitelmia? Joo, treenipäivä, auto kuumaks, logi päälle, mitä käy. Sillä päästään. Ja ei olisi mitään ongelmaa, jos ei tarvitsisi odottaa 15 minuuttia käynnissä tuolla lineupissa auton kanssa. Normaalisti sammuttaisi, mutta kun ei ole starttimoottori. Ei paljon sammutella. Niin, se startti. Kokeillaan nyt etsiä startti ensin ja sitten vähän kysellä vesimetanolista. Ja sanoin muuten siinä. On täällä vaan moro. Se ei sitten tarpeeksi ilmaa toi jahdi. Se lämmittää sen. Niin. Niin, varmaan joo. Mä veikkaan, että se oli vedenlämpön suoja. Ahtolämmöistä ei pitäisi enää olla suojaa, mutta Ai. Katsotaan nyt. Heitä lopputeksti. Ei oo. Se oli tonnin seteli. Se oli tonnin seteli. Mä annoin tonnin. Se oli tonnin seteli. Mä voitin mä kerran. Yhden voiton voitin. Joo. Hei hei. Hyppä hei.